Hei moi, minä olen Heli. Tervetuloa mun kanavalle. Tää on naisellisia yksinpuheluita. Ja jos et ole vielä kanavani tilaaja, niin tästä alaoikealtahan se käy kätevästi. Ja sen jälkeen kun olet tilannut, niin paina vielä kellonkuvaa, niin saat erikseen ilmoituksen joka kerta kun uusi video on ilmaantunut. Tänään näin juhlaajan kunniaksi tehdään meikki. Taas, kyllä, mutta tällä kertaa tehdään juhlameikki. Tähän meikkiin käytän vain ja ainoastaan Joe Blascon tuotteita, jotka olen saanut ihan tätä videota varten. Tuon mun edellisen videon kommenteissa Helena kysyi, että olenko käyttänyt tummien silmänalusten piilotukseen tattoo coveria noiden Joe Blascon valonappien sijaan, ja mun vastaus oli, että en ole. Mutta tänään tosiaan käytetään tattoo coveria ja näette sitten kuinka se toimii. Ja kuten huomaatte, mustia silmänalusia täältä löytyy ihan riittävästi tätä testiä varten. Aloitetaan. Koska tänään käytän Joe Blascon tuotteita vain ja ainoastaan, niin myös kosteusvoiteeksi laitetaan Joe Blascoa. Ja nyt mulla ei ole vielä mitään. Varmaan sutasen nyt tätä Joe Blascoa sitten tuohon silmien allekin. Vaikka noissa molemmissa tuotteissa sanotaan, että varo herkkää silmän ympärysihoa. Mutta mä oon itse asiassa aina laittanut kaikki melkein mun voiteet tuohon silmäympärysihollekin. Eli otetaan ensin alle tämä Instant Youth Activator. Tämä serumi näyttää olevan tämmönen voidemainen, ihan kevyesti vaaleanpunaista sävyä. Tuoksu on aika miellyttävä ja raikas tuoksu. Apua, tää tuntuu imeytyvän aika nopeasti. Mä en yleensä otsalle laita juuri mitään, koska otsan alue mulla rasvottuu niin kovin, että mä oon katsonut, että sinne ei kyllä tarvitse laitella paljon mitään. Ja sitten kun mulla on toi otsatukka, niin otsarypyt jää sinne otsiksen alle. Nyt mä annan tän imeytyä ehkä 10 minuuttia, niin se saa imeytyä ihan rauhassa. Tää tuote on aika kivan tuntunen ja tästä näyttää jäävän tuollaista, sanotaanko sitten vaikka hehkuksi tohon ihon pintaan. Radiance Revealing Cream menee sitten seuraavana. Tää näyttää olevan tällainen aika paksu voide. Tämän verran mä meinaan tätä laittaa, toivottavasti se ei ole liikaa. Tämä voide on muuten tosi kivan tuntunen. Pikkasen tuli ehkä liikaa. Ja nyt tässä kohtaa sitten meikataan silmät, niin saa nämä rasvat tässä imeytyä ihan rauhassa. Mä teen silmämeikin ihan 2 luomivärillä. Mutta ihan ensimmäisenä muuten mun tarvitsee taivuttaa ripset. Sitten otetaan mun ripsen taivutuslaitteet kehiin. Mun ehkä tarvitsee sittenkin hankkia tuollaiset ripsen taivuttajat, koska mä näköjään revin ripsiä irti tällä. Ihan niin kuin muuten ei riittäisi tää ripsien pahoinpitely. Mä nimittäin leikkasin vaivalla kasvattamiani ripsiä. Leikkasin tänne reunaan koloon. Mulla on tuo otsatukka kiinni sen aikaa, että mä saan ton otsan alueenkin meikattua, että ei noi hiukset roiku tossa tiellä. Mutta palataan luomiväriasioihin. Mulla on siis 2 luomivärinappia, joita olen totta kai käynyt jo kokeilemassa. Ja nämä ovat Plumone ja sitten Champagne. Plumone on tällainen punertavan luumun sävyinen. Mun mielestä tää on aika kiva. Mä ajattelin, että kun mä käytän niin hirveästi noita turvallisia ruskeita sävyjä, niin olisi kiva kokeilla jotain muutakin. No, tämähän ei ole mikään radikaalisävy, mutta onpahan vähän toinen sävy kuitenkin kuin perinteiset ruskeat. Ja tää on matta, kuten huomaatte. Ja tämä kaveriksi Champagne, joka on tällainen kullahtavan hyvin vaalea. Tämmönen helmenvaalea lähes. Ja tätä mä laitan sitten ton Plumonin päälle. Mä yritän olla varovainen nyt tässä kohtaa, kun lähden liikkeelle, koska tunnetustihan Joe Blascon tuotteissa on ihan riittävästi tota pigmenttiä. Kun mä laitan tätä nyt tähän, tuputtelen
näin ihan paikalleen vaan. Niin mä sen jälkeen rupean tätä blendailemaan, niin mä katson sitten, että tarviiko sitä laittaa tuonne sisäpuolelle vai riittääkö se kun blendaan tosiaan. Tämä ei ole kauhean tumma silmämeikki, vaan idea on ehkä enemmänkin tehdä sellainen hillitty juhlameikki. Mä tosiaan yleensä laitan silmät ensin ja sitten vasta ihon loppuun ihan sen takia, että jos sotkee väreillä, mutta ei muuten ole pudonnut yhtään luomiväriä vielä alas. Pannaanpas tässä kohtaa nyt sitten tätä vaaleita. Otan sitä tohon nimettömään, että tulee riittävän kevyesti. Tästä tulee aika kiva sävy, kun laittaa tohon päälle sitä. Nyt kun ollaan menossa syömään tommoselle jouluillalliselle, niin voisi laittaa pari tekoripsitupsua, mutta toisaalta mä en ehkä uskalla, koska se on aina sellaista sotkemista. Sen pari kertaa mitä on yrittänyt, siitä ei tule mitään. Mä oon tosi huono laittamaan tekoripsiä. Tietenkin valkosta laitetaan tänne kulmakarvan alle. Tällaiselta näyttää tässä vaiheessa. Ihan perus black eyelineria sitten. Tää on aika mukavan pehmeä tää kynä. Laitetaan sitten välillä sitä ripsiväriä, niin sen jälkeen kun on laittanut ripsiväri, niin ripsiväri kuitenkin tummentaa silmiä sitten kun silmät avautuu vähän enemmän. Mä tiedän, tää on jonkun mielestä ihan väärässä järjestyksessä laitettu, mutta tää on mun tapa. Tää ripsiväri on ihan perusripsiväri. Tässä on tällainen ihan normaali haaria. Tuolta näyttää. Täytyy laittaa eyelineria tonne sisäpuolelle. Tulee vähän syvyyttä katseeseen. Nyt mä taidan ruveta laittamaan ton meikkivoiteen, joka itse asiassa ei ole meikkivoide, vaan ensimmäistä kertaa elämässäni käytän BB-creamia. Mulla on sävy medium. Tää vaikuttaa vähän ehkä tummalta, mutta katsotaan miten käy. Minkähän verran tätä pitää laittaa. Näyttää menevän miten. Jassoo, tämähän on aika lailla keltainen. Mä luulen, että mä itse tykkään peittävämmästä. Ei tämä sävy ehkä olekaan niin paha, tai antaa ehkä kivasti sellaista vähän, ettei ole ihan niin kalpea. Ei näytä kauheasti siltä, että olisi mitään. Ja nyt ennen kuin mä päästän otsatukan tohon alas, niin tehdään se, että kokeillaan sitä tattoo coveria, koska sitä kuitenkin odotatte. Tää sävy on 1-2. Sitä oli mun mielestä 1 ja 2 ja tää on 1-2. Eli tää on tämmönen kohtuullisen vaalea, mutta ei liian vaalea. Ja siveltimen avulla sitten. Mä käännän näin päin, niin näette. No, sitä tuli riittävästi. Pannaan loput tonne toiselle puolelle. Tältä näyttää. Mitäs sanotte? Aika hyvin peittää, sanon kyllä. Mä oon kuulkaa aika ihastunut tähän tattoo coveriin, eikä tää tunnu edes hirveän semmoiselta kuivattavalta tämmöiselle 50-sellekään iholla. Pannaan täältä vähän punottavaa nenän kulmaa piiloon ja tää peittää tosi hyvin. Tää ei ole mikään valonappi, mutta se ei estä sitä laittamasta myös nenän varteen, koska mun nenä kaipaa kyllä vähän peittävämpää tuotetta. Kiinnitetään tattoo cover irtopulterilla. Ja tää on No Color Setting Powder. Tää on tosi hieno jakosta.
Voi vitsit, kuulkaa. Tässä on toinen ihana tuote. Pannaan nyt tuohon poskipäille. Kuten huomaatte, niin tää tosiaan on väritöntä. Tää ei muuta tätä meikin sävyä yhtään mihinkään. Mä en oikein tiedä, kuinka tämmöstä käytetään. Toivottavasti täältä ei nyt tullut ihan hirveesti. Tykkään. Kyllä täytyy tässä kohtaa sanoa, että kyllä on Joe Blasco maineensa arvoinen. Tuotteet maksaa ihan kohtuullisen verran, mutta nämä on melko lailla riittoisia. Mitäs meillä on vielä laittamatta? Silmämeikki on tässä. Poskipunaa. Poskille sitten tää sävy on Sweet Mocha Dry Blush. Tällainen. Tästä taitaa olla ihan vähän hohtoa. Kokeillaan. Katsotaan sitten toinen puoli. Noin. Sitten on enää huulet. Ainakin huulirasva on käytännössä poissa. Ainakaan sormiin ei jää juuri mitään enää, mutta ei haittaa, vaikka vähän jääkin alle. Ja mulla on sitten huultenreuskynä ja tää on sävyssä Rose. Pakko katsoa aina välillä tonne noin, että näkee, että pysyykö sitä tarkennuksessa. Taisin sanoa jo viime videolla, että on vähän ollut ongelmia sen jälkeen, kun on noin Panasonicin objektiivit, ne ei ihan niin hyvin toimi yhteen tietenkään kuin Olympuksen omat. Tää on mun mielestä aika tosi hyvä sävy. Sellainen. Nyt voisin laittaa huulipunaa. Mulla on huulipuna sävyssä Fawn Velvet. Ihan kiva sävy. Jos mä laittaisin sit kuitenkin tämän syksyn uutuushuulikiiltoja Lip Gloss ja tää on Lavish. Mä en oo hirveästi ollut huulikiilto ihminen, mutta kuka ties, mieli muuttuu. Noin, mun juhlameikki taitaisi alkaa olla tässä. Sitten on vielä hiustenlaitto edessä, mutta se on sitten kokonaan oma juttunsa. Kiitos kun katsoit. Toivottavasti viihdyt ja tulet uudestaan. Oikein hyvää joulun odotusta ja lämmintä joulun aikaa ja nähdään viimeistään välipäivinä. Moi moi!